Radio Suomi Pop. Keittiössä poppaa. Keittiössä poppaa. No niin, ja täällä vieraana mulla Susanna. Tervetuloa. Kiitoksia Arja. Ihanaa, että pääsin tänne, koska mä en ole mikään kauhea kokki, niin mä opin tässä ihan ohi mennä leipomaan yhdessä hujauksessa, eikö niin? Kyllä, aivan varmasti tässä nyt. Mitäs me nyt tehdään ensimmäisenä? Mukaan. Me tehdään punajuurilimppua. Ja tää tehdään ensimmäiseksi niin, että mä oon tänne jo piimään liottanut hiivan ja sit sä voisit mitata tähän siirappia. Eli me tehdään tämmönen juurijuttu. Joo. Niin puoli desilitraa tota siirappia tähän. Me tehdään vaan tää juuritaikina, koska juuritaikina antaa sitten makua tälle leivälle. Eli se vähän niinku käy tässä. Niin just. No, nyt kato, tää jäi ihan tälleen no, täyteen. No se ei haittaa, mä voin tällä sä vähän. Sä voit tällä siitä vähän kaivaa sille. Joo. Sä voit niin sit seuraavaksi ton punajuuren kiepsauttaa tänne ja siinähän on nyt sit 500 grammaa tota sosetta, että puoli kiloa. Pulkitsin tossa, että toit oikein määrän. No ihan oikein toi. No nyt me laitetaan punajuuret tänne. Kyllä. Punajuurilimppu, mistä keksitkin? No musta se sopii, että siinä tulee ihanasti tällaista joulusta väriä. Punainen limppu ja punajuuri on aika muodikas tällä hetkellä. Se on. Sitä käytetään sitä on joka tosi paikassa paljon niin kuin monenlaisissa ruuissa. Et melkein voi sanoa, että ravintolassakin ruokalistalta löytyy useimmiten joku ruoka, jossa on punajuurta. Niin nykyään löytyy. Se on, niin kuin se on. Mm. Sitten sen lisäksi laitetaan tänne vielä jauhoja, jotta saadaan sitten tämmöinen limpputaikina. Ja nyt tehdään ensin tämmöinen löysä pohja, niin 6 desilitraa. Ja meillä on tässä nyt hiivaleipäjauhoja. Joo, eli vehnäjauho ei käy. No, kyllä me sitten laitetaan sitäkin sitä vielä. Sitä myöhemmin. Mä halusin vähän semmoista tummempaakin jauhoa mukaan, että okay, toi hiivaleipäjauhohan on tämmöistä tummaa ja vähän kuitupitoisempaa vehnäjauhoa. Se on aina hyvä. Suoli niin toimii. Näinpä. Ja joulun aikaan tää on ehkä ihan hyvä, että syö tämmöistä kuitupitoista leipääkin vähän kaikkien kinkkujen ja muiden mukaan. Sano muuta. Oletko sä mukana laskuissa? 4 desilitraa taisi. Joo, tää on 5. Hyvä. Hyvä matikas, vaikka ei uskoisi. Näinpä. Ja sitten meillä kaikki nämä juuren raaka-aineet on tässä ja saatiin aika ihanan kaunis tämmöinen. Tuoksuu hyvälle. Punainen. Onko tässäkin se sama asia, että taikina on parempaa kuin itse tulos? Se on aika usein no, näissä joulujutuissa. Näissä hiivataikinoissa, niin piparitaikinassa kyllä, mutta ehkä mä tästä punajuuritaikinasta en mä osaa sanoa. Tämä on makuasia. Joo. Ehkä me ei nyt lähdetä syömään tätä juurta. Täällä rupeaa pian vatsassa käymään, vaan laitetaan tuonne lämpimään vesialtaaseen nyt käymään. Ja puoli tuntia, niin tämä rupeaa kuplimaan kauniisti. Ootellaanpa se hetki. Yes. Eli nyt se juuri on käynyt. Kyllä. Kerro nyt, mitä tarkoittaa, kun juuri on käynyt. No juuri on käynyt. Sitä tarkoittaa, että ei se ole missään käynyt sen enempää, mutta se on nostattanut, että täällä hiiva toimii silleen, että se on sen käymis. Homma vähän niin kuin tehdään, esimerkiksi ruisleipätaikina tehdään melkein aina niin, että siihen tehdään se juuri, joka käy tosi hitaasti, että se voi käydä ihan monta vuorokauttakin, että saadaan hyvää makua. Ja se käyminen tuo hyviä aromeja tähän taikinaan. Ja siksi tämä on nyt tämmöinen vähän pikaisempi käyminen. Eli tämä oli puoli tuntia. Ja nyt jatketaan tämän taikinan tekoa tähän. Ja nyt vasta tässä käymisen jälkeen vasta laitetaan tämä suola. Jaha. Eli semmoinen 2-3 teelusikallista sä voit laittaa tähän. 2-3. Kolmekin teelusikkaa, kun tuo punajuuri on aika makeata kuitenkin. Niin, se vähän muuttaa sitä. Antaa sitten korostaa näitä musta makuja. Musta ihan tuntuu, niin kuin mä osaisin jotain. Leivän rakennetta. Kyllä. 2 ruokalupaan, koko puoliskan vielä. Joo, laita. Ja sitten mä laitan tänne mausteeksi fenkoolia. Fenkoolia. Tää oli kyllä itse asiassa pomeranssia. Tätä tuli, laitetaan sitten pomeranssia. Sitä tuli 1 teelusikka. Teelusikka ja sitten fenkoolia tosta, tai kuminaa. Toi on siis kuminaa, niin 2 teelusikka. Laitat sä vaikka mulle sitä kuminaa. 2 teelusikkaa. Tällaisia joulusia. Kato, tämähän on näin. No, mutta no, tämähän avataan täältä. Avataan ja sitten siitä koetat, niin mä tiedän, mahtuuko se nyt sitten. Mahtuu. Mittaan sisään. Eli tämä on nyt siis kuminaa. Joo, kumina tai fenkkoli, ne on tämmöisiä vähän makeisia joululimpun mausteita. Joo. Oikein ihania. Sitten sä laitat mantelirouhetta. Sitten mä laitan manteli- tai pähkinärouhetta, jos on varma, ettei tule sitten joulupöytään niitä allergisia. Niin joo. Joo, ja sitten laitetaan jauhoja. Joo. Ja nyt mä ajattelin, että nyt laitetaan sitten vehnäjauhoa, että saadaan semmoista kuohkeutta tähän leipään. Joo. Nyt taas semmoisen 6 desilitraa. Saa päivättä 6 laskea. Aan, se on helppo. Joo. Mä osaan siihen asti. Niin, jatketaan tämän taikinan tekoon. Näin, eli se meni siihen ja sitten se voisula tulee tänne myöskin. Vielä joukko. Joo, mä oon sulattanut voita semmoisen 50 grammaa. Se vähän leivälle antaa myös hyvää rakennetta, eli laita sinne. Eli ihan kunnon voita, ei mitään. No tää oli nyt mun mielestä, se antaa hyvän maun, mutta kyllä voisi käyttää vaikka ripsiöljyä tässä. Ei mitään. Ja sitten laitetaan vielä vähän rukista jauhoa sinne. Paljon sitä laitetaan? No sitä me laitetaan nyt sitten semmoinen 4 desiä. Katsotaan vähän, että tämä taikina alkaa olla se lähtee hyvän kiinteetä. Joo. Jatketaan niin kauan, että saadaan tästä kunnon taikina sitten tehtyä.
No niin, nyt on tämä taikina tässä saatu alustettu. Ja tässä on jonkunmoinen vaivaaminen oli, mutta tosi hyvä tämmöinen kiinteä taikina. Mutta hyvin sä vaivasit. Joo, ja sitä jauhon määrää voi vähän riippua sen soseen löysyydestäkin, että kuinka paljon. Että voi olla pikkasen enemmän, mutta taikina saa jäädä aika löysäksi. Niin, mun mielestä on aika kiinteitä, että ei se sieltä tipahda, vaikka sä käännät sen väärinpäin. Ja jauhosilla kädillä mä käteni siitä jo pesin pois ja tällä jauholla sitten vähän. Ja nyt otan tämä taikina tästä pöydällä ja jaetaan se nyt tämmöiseen 2-3 osaan. Ja mulla on ajatus, että tehdään tästä tommoseen kakkuvuokaan. Mulla on ihan niinku tämmönen kuiva kakkuvuoka. Joo. Tämmönen reiällinen, silikooninen. Silikoonia, kyllä. Jota tässä ihmeteltiin vähän, niin kakkuvuoka. Sitten on muffinivuokia. Tästä voi tehdä myös tämmösiä pieniä niinku annos. Niin, niinku sämpylöitä. Leipäsiä sämpylöitä. Joo. Joulusämpylöitä, punaisia joulusämpylöitä. Vähän niinku joulutonttuja oikeastaan, kyllä. Kun tekee tämmösiä syviä amerikkalaisen tämmöseen muffinivuokaan. Niin vielä tää nyt vähän täällä tarttuilee, mutta se mitään, koska tää saa nyt oikeesti olla aika löysää silloin, kun se laitetaan tähän vuokaan, niin tämmönen kolmasosa tuosta taikinasta, sen mä vaan nyt pyräytän. Tää oli, jos nyt käyttää tavallista kakkuvuokaa, niin sitä voi vähän voidella. Joo. Mahdollisesti korppujauhottaa, mutta tästä silikonissa sitä pitäisi nyt aika lailla irrota. Joo. Niin ehkä noin puoleen väliin. Tämä on kyllä aika iso tää mun vuoka, mutta noin. Joo. Jätetään se. Ja nyt tää saa sitten kohota niin, että se kohoisi. Näyttää tosi kaunilta, eikö niin? Kyllä. Punaiselta. Niin se saa kohota ihan tähän. Se saa kohota niin kuin suunnilleen tuplalisä jo, että sen leivin liina voi laittaa sinne päälle. Noin. Wow. Riippuen vähän, että jos näitä sämpylöjä paistaa pieniä, niin 225 astettakin voi olla uunissa, mutta 200 astetta riittää kyllä tuolle, tai 180kin tuolle leivälle, vähän leivän koosta riippuen.